Suuriin uskonnollisiin johtajiin on liittynyt erityisiä piirteitä. Näistä piirteistä ehkä eniten erinäisiä johtajia yhdistävä tekijä on poikkeuksellisen vahva persoona. Lukuun ottamatta sitä tilastollista faktaa, että noin 120% osuuden historian suurimmista uskonnollisista johtajista väitetään olleen takaraivonsa kolauttaneita hörhöjä. Näyttää lähes poikkeuksetta siltä, että uskonnolliseksi johtajaksi synnytään. On toki huomionarvoista, että osan historian suurten uskonnollisten johtajien käsien kautta on kulkenut erittäin huomattavia summia rahaa. Hei! Haloo? Hei! Sinä siellä, juuri sinä. Oletko tympääntynyt löhäämiseen? Pelkäätkö kuolemaa? Putoilevatko kirjat niskaasi? Ei enää! Minulla on ratkaisu juuri sinun ongelmiisi. Ryhdy profeetaksi. Saat mainetta, ystäviä ja nallekarkkeja. Kohtuuhintaan, totta kai. Voit aloittaa jo tänään. Kerää oma seuraajajoukkosi ja avaa tiesi taivaisiin. Mites mä voin suhun luottaa? No, valitse kortti. Heipä hei! Tänään olisi tarjolla moukasta muikkoa ja kuollutta kissakalaa. Hei, älä nukahda! Tuttua turtanaa ja sirkeää särkeä. Kaikki kampelat ja 3 kuhaa. Tänään myös miakkakalat erikoistarjouksessa. Jue. Hei, hei! Sunhan piti hankkia seuraava. Siis tähän aikaan, just mä heräsin. Haluatko sä Koston-nimoisen vai armeijan Juhan? Hei, Venä. Pelkäätkö kuolemaa? Ainoa pelkoni ovat merihirviöt. Mitäs mieltä sä oot nallekarkeesta? Mitä sä oikein selität? Mitä mä voin luottaa suhun? No siis, valitse kortti. Ihan mikä tahansa kortti. Ei sitä. Eikä sitä. Ei siinä sinun hampaan jälkeen. No, se on ikävä. No niin, ja sitten laitat sen sinne takaisin. No niin. Ja se sun valitsemasi kortti ei ainakaan ollut risti 2. Ei. No niin. Mitä? Miten sinä pystyt tuohon? Tuo on ihme.
kunnallisvaaliehdokas Taisto Suomalainen. Mitä mieltä olette Rovaniemen poliittisesta Sanoisin, että... Naiset ja herrat, kuunteletko te tosiaan tuollaista ympäripyöreää paskaa? Mitä tarjottavaa tuollaisella paskalla yksinkertaisesti on teille? Liittykää minuun. Te saatte nallekarkkeja ja samppakalia vaikka joka päivä. Me seuraamme sinua. Me seuraamme sinua. Me seuraamme sinua. Me seuraamme sinua. Uusi voima nousee! Me seuraamme Maailma! Oletko kyllästynyt korttitemppuihin? Pelkäätkö elämää? Sanooko joku muu, mitä sinun tulisi tehdä? Paskovatko jumalat niskaasi? Ei enää. Liity meihin. Politiikka on sinua varten.